Video on tehty yhteistyössä TOS-kiinteistöpalveluiden kanssa. Me ollaan tänään Vantaan Superparkissa leikkimässä piilosta. Se, kuka löydetään viimeisenä, voittaa 300 €. Aikaa 5 minuuttia piiloutuu. Aika lähtee nyt. Okei, nyt lähtee. Mä menisin lyödä tälle sun päähän. Nyt juostaan. 5 minuuttia, se on aika pitkä aika oikeesti. Mulla iskee vähän paniikki täällä. Jengi vetää hirvees paniikis tuolla. Tiedän mihin mä meen. Mulla ei oo mitään hajua mihin mä meen, mut ensimmäisenä mä ajattelin, että mä oon kuitenkin ex-hokari, niin kyllä pitää ottaa muutamat vedet. Kun noi piiloutuu, niin ajattelin mennä synttärihuoneeseen. Tuolla pingis. Meillä on toimistolla ollut aikamoiset pingisturnaukset. Voisi olla ihan jees. Joo, oikeesti me käytiin tää äsken läpi ja mun mielestä täällä oli pari hyvää paikkaa. Me käytiin tossa vähän ennakkoa pyörimässä tätä paikkaa läpi, niin mä itse asiassa löysin yhden aika hyvä spotin, niin mulla ei oo kiirettä silleen. Mä vaan katson tuolta mun kamerasta, että nyt on mennyt joku 30 sekuntia. Ei kiirettä. Mulla on nyt idea. Elikkä mä menisin tonne ylös jonneen, mut tää on nyt vähän paha. Mä en tiedä miten mä pääsen tonne oikeastaan. En uskalla, mä pelottaa, että mä tipun. No jos sä kävelet tästä näin, niin aso metalliin, niin siitä ehkä pääsee ylös. Ok, mä yritin mennä tänne ylös. Mä en pääse sinne. Mitenkään? Tosta ehkä. Ei tosta, mä menen tosta tästä. Mikä on päivä enkka? Paljon meni? En mä tiedä, kun ei se ole raitin mailoja ollenkaan. Ai aina mä vedän enkat tänne. Päivä enkan tohon. Rannari. Aika kova. Mäkin vedän leftillä. Katsotaan. Nyt täytyy mennä. Morjesta. Joku 2 minsaa on mennyt jo kohta. Muistakaa, jotkut näistä piiloista on ehdottomasti kiellettyjä turvallisuussyiden takia, eli älkää tehkö niin kuin me. Mulla on yksi äles, mut täällä on nyt joku pelaamassa lätkää ja mun piilo ois niinku tuolla. Mut mä nyt lähden vähän kattelee. Pitäisikö mun kiivetä tonne johonkin puuhun? Täällä on aika paljon näitä putkia. Onko kissa siellä putkessa? Okei, no niin, semmonen keissi. Putouskeissi. Mä soitan ambulanssin valmiiksi. Simba, älä koskaan mene tien tuolle puolelle. Sieltä et tule koskaan löytämään. Windows XE has stopped. 1, 2, 3 restarttaa netin. Ei, netti. Tää oli nyt aika waste of time, mut täällä olisi vähän tilaa. Trampa alla. Tuolla olisi toinen, mut Hei, mikä täällä? Täällä on joku piilo. Oh, ei! Onks täällä oikoreitti? Oikoreitti, mikä tää? Ei vitsi, mä voisin mennä tän sisään. Eikö tää on ihan ilmiselvä, se löytää mut täältä näin. Okei, nyt nää lähtee tästä. Nyt mä lähden kokeilemaan, että onnistuisiko tää mun piilo. Kattokaa mitä mä löysin. Tässä on eyewall. Joo, ei mitään eyewall, mutta... Siis tässä olisi niinku tää mun piiloidea. Et menisin tänne. Mut tää on kyllä paha, koska kun tosta kurkkaa, niin mut näkee heti. Niin mä en nyt tiedä, onks tää nyt kuinka hyvä. Mä en tiedä paljon tässä on aikaa enää. Miksi mä hyppäsin tästä yli? Onko mä menen tänne? Varmaan häviin. Antto sanoi, että se tulee heti ekana tsekkaa tän mestan. Mut mä vähän veikkaan, kun se sanoi, että se tulee kattoo täältä eka, niin se ei oikeesti tuu. Mä vielä sanoin silleen, että mä menen tänne ekana. Sitten mä en siis tiedä, pitäisikö mä lähteä vielä etsiä jotain parempaa. Mulla olisi ehkä aikaa. Mä oon tämmöisessä kolossa. Tuolla on aukko. Mä yritän siirtää tätä patioa, mikä tässä päällä on, niin että mä saisin sen jotenkin. Tää on ihan ok. Tänne nyt yritin tulla muitakin kattelee. Et mä oon nyt varmaan täällä sitten. Aika on loppunut ja mä tuun nyt etsii teitä. Kiitos. Se tulee tuolta. Tää oli oikeesti huono
Se tulee ekana tänne. Mä oon just kuullut, että se lähtee etsiä. Mä oon aika lähellä. Mutta tosta mun salama ei näy täältä. Mutta ole hiljaa. Eiköhän mennä sitten. Tuosta tuli aivan hiki, kun etti paikkaa. Tuota, että voi löydetä täällä. Ei, kattokaa mitä mä löysin. Ette arvannutkaan, että täältä tulee tämmöinen. Mikä tää on? Mistä lajista tää on? Kommentoikaa. Tiedättekö mistä lajista? Täällä ei oo mitään ilmaukkua. Mä kuulin Antonin. Toivon, että se ei näe mua. Mä rakastan tätä. Tuntuu siltä, että olisi niinku lapsi taas. Jolla piilasit tuli semmosia hiityksiä. Mulla on semmoinen tunne, että täällä on jotain. Oiskohan tuolla? Tuolla on niin jotain. Mistä tonne pääsee? Täältä. Käydäs kattoo. Oisko täällä jotain? Täällä on muuten ihan varmasti jotain. Mua jännittää ihan sikana. Mua on jännittänyt niinku siinä tosti kun mä kuulin, että niinku olis mahdollisuus tulla tänne mukaan tää video. Niin mua on jännittänyt siitä asti. Ja ei oo kyllä niinku yhtään helpottanut nyt kun tää kisa alkaa. Et vähän niinku tärisee kyllä tälleen, mut kyllä mä tästä vielä voitan. Ehkä. Tuolla on joku. Niin joku. Mä tiedän tää. Käy mennä ylös. Ei oo ketään. Ekoks. Miten mä ostaisin sille 300 €? Ostaisin varmaan makkaraperunoita, V-bukseja ja ostaisin sitten varmaan ehkä Porschen. Porsche olisi kiva. Hei, siellä on Formula 1 aika-ajot menossa. Pitää kattoo, miten siellä on mennyt tai miten menee. Hetkinen, ihan kun mä olisin kuullut. Nyt kuullut. Ihan varmasti muuten kuullut. Ai, nyt osta. Nyt se tulee. Roponen kävi tää siihen malliin kävelee, että se on muuten täällä jossain. Ehkä. Pitää olla liikuttamatta veroa. Onks täällä ketään? Kuuluu koko ajan jotain. Mutta ei missään näy ketään. Miten mä selvisin tuosta? Sehän näkee mut ihan selvästi. Tuleeko se tänne? Mä voin sanoa mun alempi käsi on tällä hetkellä aika puutunut. Vai mun alempi käsi, niin mä voin olla. Pärkä, lähti ääni. Tää kai kyllä niin joku. Tänne mennään. Kukkuu. Ketä? Tonne ei päästy. Tonne ei päässy. Se varmaan toi just tää verkko heilutas. Oikeesti nyt mua oikeesti vähän jännittää. Tää on niin avoin, että ei tuolla. Se on niinku voi olla ketään. Tää tapahtuu jotain. Täällä on joku. Joku tää kävelee nyt jossain. Ei se kuulu tästä vaan. Hän huijas minua. Ja tällä jälkikäteen mä mietin, miten mä voin olla noin tyhmä. Tuossa kiinteistöpalvelut hoitaa erilaisia kiinteistöjä ympäri vuoden. Ja tuossa päivystää myöskin 24/7. Ja mitäs palveluita tossilla sit on? Ja näitä on muuten sit paljon. Yleinen kunnossapito ja valvonta, tekninen kiinteistöhuolto, paloturvapalvelut, nurmikon leikkuu, pensalan leikkuu, puiden kaadot, talvikunnossapito, hiekotukset, pihojen pesut ja harjaukset ja muut kausittaiset työt. Ja lista muuten jatkuu vielä. Tos kiinteistöpalvelut tekee myös siivoustöitä. Esimerkiksi ikkunoiden pesuja, hissien pesuja ja perusylläpitopesuja. Ja tähän loppuun vielä iso kiitos tos kiinteistöpalvelut, kun mahdollistat videon. Ei mulla muuta, jatketaan videon pariin. Nyt mä kuulen mun kävelyääniä.
Minä laittaa parit W-energyt ravintolan puolelle, niin katsotaan. Johonkin tänne. Johonkin pöydän päälle vaan. Eli mä piilotin 7 W-energiajuomaa ravintolan pöydälle. Jos sen onnistuu hakemaan, voittopotti on 300 €, mutta jos ei onnistu hakemaan, voittopotti laskee 200 €. En todellakaan ole lähes hakea. Mä otan sen 200 €. Se riittää mulle hyvin. Mä en voi vielä mennä, koska se pyörii varmaan tuossa ravintolan lähellä. Ei vitsi, nyt olisi kyllä mun tilaisuus. Se on ihan tässä lähellä. Mulla on toi paikka tuolla. Sitä mä en oo käynyt muuten läpi. Mä en tiedä kumman puolella se on. Tää näyttää semmoista mestä, että täällä on joku. Täällä on niin mennyt joku. Tosta päällä sivustakin ei voitu. Mennään tästä nyt. Mä oon 16 ja mua sattuu polviin tää. Pääseeköhän tonne alle? Mennään kattokin mitä yli. Oi. Mua kyllä harmittaa sen puolesta, kun löytyy ekan, mutta... Avataan tää. Kukkuu. Ei jää! Alliina! Oliks mä eka? Olit. En ollut. Olit. En ollut. Olit. Ei! Alliina löytyy ekan. Vähän ärsyttää kyllä nyt. Hyvät naiset ja herrat, on aika äänimerkin. Ootteko valmiina? Mäkin oon valmiina. On kyllä aika epämukava asento käsi on. Ei tässä kyllä niinku mukava asento on päällä. Mitä sä teet? Vähän nyt kyllä ärsyttää, että tänne asti tulin ja sitten mä häviän tämän ja sitten jos se, onko se nyt Pessi, jos se voittaa, niin mun tulee paha mieli. Nyt oikeesti. Malin otti väärän juoman, mutta se lasketaan, koska olin epäselkeä ohjeissa. Se temppu. Se temppu. Ootas mä nyt teen. Hullu. Hullu. Tästä loppuu nyt akku. Out of battery. Minä katsoinko juomia hävinnyt. Mä oon laittanut niitä 7. Jos täällä on nyt... Monta niitä on? 7, eikö niitä ei kukaan ottanut. Toivottavasti kukaan ei kuulu mua. Mä menen takas muuhun hepilaan. Tuleekohan ne tänne? Mulla ei oikein muuta vaihtoehtoa. Onks tuolla ketään? Pääseekö tänne? Pääseekö tänne? Ei tästä kyllä pääse, tässä on tää tällä. Otetaan nyt päätaulu tästä Hetkonen. Onko ollut sieltä alusta asti? Joo, mä oon ollut alusta asti tää. Hyväs piilos, hyväs jemmas. Siis hyvä piilo. Ei täältä löydy mulle lajin pallo, mitä ei koko Superparkissa enää oo koko laji. Löysit sä jonkun? Joo, Roponen. Missä se oli? Sen takana. Joo, se oli tän takana. Sieltä se tulee. Sieltä se tuli. Mut ei tullu eka. Hyvä. No mä olin eka ärsyttää. Juontunut löysän nyt Roposen myös. Mä kuulen Anttuna tuolla. Kuulitko, kun mä soitin sulle musiikkia? En. Et kuullut. Mä pari kertaa soitin musiikkia sulle. Musiikkia. Joo. Tää on IGD, mutta et vastannut. Mitä? 3 jäljellä. 3 jäljellä, tässä on tunti mennyt. 3 jäljellä. Allinen ja Roponen on löytynyt ja ne etsii minun kanssa. Et varkaa, 3 etsijää. Kiitos. 3 etsijää. No niin, nyt mä saan ihan luvan kanssa etsiä täältä porukkaa. 3 etsijää. 3.
Selvisi. Mä en nyt tiedä, eikö me etsii nyt uutta piilopaikkaa. Tää on ihan huono paikka. Mitä himputtia? Siis missä kaikki voi olla? Siis ne on nyt tehnyt kyllä jonkun jekun. Seuraavaan 10 minuuttiin ei tapahtunut mitään, kun kaikki keskittyy etsimiseen ja piilossa olemiseen. Niin kelataan suoraan siihen, kun joku löytyy. Mutta kuka? Saakeli! Äijä. Ai mä löysin sut. Ai saakeli mä säikäin. Skouppi jäi. Jäit sä? Et kyllä millään löytynyt. Mä olin kyllä, se on kalkkuja kaikki. Siis mä näin jonkun, mutta mä en oo ihan varma kenet. Kuulit sä Skouppi ikin, kun mä soitin vähän Rick Rollia? Ai sä soitit niitä. Kuule. Mä olin, että se oli niinku... Ei mä soitin. Kuulit? Kuulin monta kertaa. Mä olin, että mikä tää nyt juttu on? Mä soitin Rick Rollia siellä. Mitä syötävä täällä? Siinä on normaali ja sitten tossa ei, mä en tiedä mikä maku toi, mutta sitten on mansikkaa, lime ja Näyttää päärynä. hyvältä. Nice. Aika hienon näköinen tää purkki. Kylmiin ei oo, mutta... Joo, ei se haittaa, se on ihan fine. Ei, mulla lähtee... lähteekö tää? Otan tää. Noniin, ota se. Kiitos. Kiitos. Mä aloin vähän tylsistyä tässä piilopaikassa. Poliisi tarkistaa jokaisen paikan. Löytyykö? Poliisi on paikalla! Kädet ylös! Ja sillä välin kun me oltiin poikien kanssa toisella puolella puistoa etsimässä, niin Alliina oli toisella puolella puistoa. Ja voi olla, että joku löytyi, mutta kuka? Mikä nyt? Vaidaan tässä talossa. Moi. Mä löysin. Mones mä oli? 3. Jos ei Anton tai Roponen ole löytänyt ketään. Mua kuuli kun askeleet vaan lähin. Et ei voi mennä. Mä olin silleen, kun mä kävin tuolla aikaisemmin, mä olin silleen, että nyt sinne varmaan on mennyt joku. Mä olin siellä eka. Ja sit sen jälkeen mä menin tonne Foameihin. Ja mä olin siellä varmaan puoli tuntia. Antto, mä löysin. Alliina löysi jonkun. Pessi jäi. Missä olit? Mä olin tuolla takana. Sit mä olin kans noissa Foameissa. Kato nyt mua ihan... Sä oot ihan. Ja tällä välin Roponen ajatteli käydä kaikki Superparkin vessat läpi. Nyt on se aika pelistä, kun kuulutetaan kisan viimeinen kuulutus. No niin. Aika pelistä on se, että kaikki muut on löytynyt, paitsi Malin. Malin pysy piilossa, me tullaan etsiä sinut vielä. Kaikki muut on löydetty, paitsi mua. Oikein sit mä oon ihan paniikissa. Mitä on tässä nyt tehdä nyt sitten? Oottele täällä siis. Mä oon ihan sanaton. Mun tekis mieli niinku hyppiä innosta. Otas tosta rahat ja... En mä tätä päivää ois uskonut, mutta... Kyllä tässä hetki meni. Ropanen vaan etsii tuolta. Näkyy kamera vaan. Mä menen tänne. Täällä on Pessi. Ai mä? Mut Mallu, sä voitit! Seuraava plääni olisi, että yleensä niinku piilotyöt... Löytyykö? Löytyykö se? Mä tiedän, kuuluu sen. Nyt löytykö? Sieltä löytyy! Oikees mä kuulin! Apua!
Ja tähän loppuu vielä arvonta. Sitten kun meillä on 5000 tilaajaa, niin joku teistä tilaajista saa 200 € arvoisen lahjan. En tiedä mikä lahja, mutta joku lahja. Eli tilaa kanava, niin voit voittaa jonkun lahjan.